Tässä videossa käyn läpi, mitä Ultravoxin tarjoaa ja millaisia ominaisuuksia siihen liittyy erityisesti, kun puhutaan verkkopohjaisesta kaupankäynnistä, markkina-analyysistä ja automaation mahdollisuuksista. Jos etsit työkalua, joka yhdistää eri markkinat, selkeän käyttöliittymän ja mahdollisesti tekoälypohjaisia toimintoja, kannattaa katsoa tämä arvio rauhassa loppuun. Ultravoxin kiinnostaa monia siksi, että se pyrkii tekemään kaupankäynnistä helpommin lähestyttävää myös niille, joilla ei ole pitkää kokemusta. Tyypillisesti tällaisissa alustoissa olennaisia asioita ovat nopea rekisteröinti, tilinhallinta, analytiikka, signaalit, markkinadata ja työkalut, joilla voi seurata liikkeitä eri omaisuusluokissa. Kun ominaisuuksia arvioidaan, kannattaa katsoa ennen kaikkea käytettävyyttä, läpinäkyvyyttä ja sitä, kuinka hyvin alusta tukee päätöksentekoa. Ultravoxin voi olla hyödyllinen, jos haluat tutkia markkinoita järjestelmällisemmin. Usein tällaisissa palveluissa korostuvat automaattiset toiminnot, reaaliaikainen data, mobiilikäyttö ja mahdollisuus mukauttaa näkymiä omien tarpeiden mukaan. Lisäksi on tärkeää ymmärtää, tarjoaako alusta selkeät tiedot kuluista, riskeistä ja siitä, miten kaupankäyntiprosessi käytännössä toimii. On hyvä muistaa, että mikään alusta ei poista markkinariskiä. Vaikka ominaisuudet olisivat edistyneitä, tulokset riippuvat edelleen markkinatilanteesta, käyttäjän päätöksistä ja riskinhallinnasta. Siksi arvioin Ultravoxin kohdalla aina sekä hyvät puolet että mahdolliset heikot kohdat. Onko käyttö sujuvaa, löytyykö riittävästi tietoa ja tukeeko alusta vastuullista kaupankäyntiä? Yhteenvetona Ultravoxin näyttää olevan ratkaisu, joka painottaa ominaisuuksia, helppokäyttöisyyttä ja markkinoiden seuraamista. Se voi kiinnostaa etenkin niitä, jotka etsivät modernia kaupankäyntityökalua, mutta ennen käyttöä kannattaa aina tutustua ehtoihin ja riskitasoon. Muistutus, tämä video on vain tiedoksi, ei sijoitusneuvontaa. Kaupankäyntiin liittyy aina riski ja voit menettää osan tai kaikki sijoittamasi varat.